Moikka! Mun nimi on Marjuhola ja tervetuloa katselemaan tätä videota osaamisperusteisuudesta. Yhdessä me mietitään, että mitä se oikein tarkoittaa vapaan sivistystyön kentällä sekä sitten mitä se meille opettajille tarkoittaa, jos mietitään sitä kurssin suunnittelua sekä myöskin sitten sen toteutusta. Tämän videon tavoitteena on, että sen jälkeen sä osaat kertoa perusasiat osaamisperusteisuudesta sekä osaat kirjoittaa osaamistavoitteita ja arviointikriteereitä sun omalle kurssille sekä suunnitella, kuinka sä arvioinnin sillä kurssilla hoidat. Aloitetaan kuitenkin siitä, että jutellaan vähän taustoista, eli minkä takia me tästä nyt yleensäkin puhutaan ja miten se liittyy meidän työhön vapaassa sivistystyössä. Eli tämähän on erityisesti liittyy vapaan sivistystyön osaamisperusteisuuteen. Osaamisperusteisuus on sinällään ei ole mikään uusi ilmiö. Sitä on esimerkiksi ammatillisella puolella käytetty jo pitemmän aikaa sellaisena tapana miettiä ja suunnitella sisältöjä, mutta täällä vapaassa sivistystyössä, eli kansalaisopistossa, kansanopistoissa, opintokeskuksissa, kesäyliopistoissa ja liikunnan koulutuskeskuksissa tämä on kohtalaisen uusi juttu. Eli missä se lähti liikkeelle? Se lähti liikkeelle opetus- ja kulttuuriministeriön työskentelystä, jonka johdossa sitten meitä säätelevä laki muuttui, ja joka tuli sitten voimaan tuolloin syksyllä 2021. Ja mitä se sitten konkreettisesti tarkoittaa tuo lainmuutos? Se tarkoittaa, että meillä suoritetuista opinnoista on mahdollisuus saada opintosuorituksia, jotka sitten viedään tuonne Koski-tietovarantoon. Ja sitten sitä kautta asiakas pystyy meillä niitä jakamaan tuolta oma opintopolun kautta. Eli tuo Koski-tietovaranto on niin kuin se back-office-puoli, eli se osuus, joka on sinne niin kuin oppilaitokselle päin, johon oppilaitos syöttää tietoja, ja sitten oma opintopolku on taas sinne asiakkaan suuntaan se tietovaranto, josta hän pystyy sitten jakamaan niitä omia tietojaan. Oma opintopolkuunhan päätyy myös suoritukset muista oppilaitosmuodoista. Eli siellä on yliopistoista ja ylioppilaskirjoituksista ynnä muista kaikki suoritteet, eli sieltä pystyy käydä niitäkin tarkistelemassa. Ja se, minkä takia tätä lakia nyt lähdettiin muuttamaan, oli se ajatus siinä, että saataisiin jotenkin meidänkin oppilaitosmuodoissa kehitettyjä, kerrytettyjä osaamisia tehtyä jollain tavalla näkyväksi. Että niistä jäisi joku jälki, jäisivät johonkin kirjoihin ja kansiin kirjattuina, ja niitä pystyttäisiin sitten sillä tavalla hyödyntämään paremmin esimerkiksi työnhaussa, ihan oman osaamisen kehittämisessä ja niin kuin, että pystyy sitä sitten jakamaan ja myöskin mahdollisesti sitten muihin oppilaitosmuotoihin todistamaan, että on jonkun lailla jotakin osaamista kehittänyt. Eli tämä oli se siellä taustalla se ajatus, että saadaan kaikki osaaminen. Ei ole väliä, missä se on suoritettu ja kuinka pientä se on, mutta pienetkin asiat saadaan näkyväksi. Niin sen takia lähdettiin tätä lakia muokkaamaan. Koko tässä hommassa on tärkeää muistaa, että osaamisperusteisuushan on pedagoginen lähestymistapa ennen kaikkea. Eli vaikka puhutaan näistä tietovarannoista ja suorituksista ja arvioinnista ja kaikista näistä asioista, niin alun perin se lähtökohta on aina se pedagoginen näkökulma. Ja se, mitä se ehkä tarkoittaa meille opettajille, on semmoinen niin kuin ensi alkuun semmoinen niin kuin suunnittelun näkökulman muutos. Eli jos me tähän mennessä ollaan lähdetty miettimään tunteja ja kursseja siitä näkökulmasta, että mitä me siellä tehdään, mitä me opettajat tehdään, mitä ne opiskelijat tekee, niin nyt me lähdetäänkin miettimään sitä siitä näkökulmasta, että mitä se opiskelija osaa tehdä sen kurssin jälkeen. Ja tämä on se semmoinen niin kuin aivojen naksautus ja niksautus, mikä pitää tehdä, kun lähtee osaamisperusteisia kursseja suunnittelemaan. Osaamisperusteisuushan voi siis koskea kokonaista kurssia tai sitten ihan yksittäistä oppituntia. Eli niin kuin pitkässä, isossa ja pienessä mittakaavassa samalla tavalla tämä näkökulma muuttuu. Eli siinä ei ole sillä tavalla mitään eroa. Mutta niin kuin sanoin, niin se näkökulma vaan muuttuu. No, nyt ollaan paljon puhuttu siitä osaamisesta, niin ensi alkuun, kun lähdetään miettimään koko tätä konseptia, niin pitää miettiä, että mitä se osaaminen sitten oikeasti pitää sisällään. No, me voidaan palastella se tällaiseen kolmeen palikkaan, eli meillä on alkuun jotain tietoa, tai meidän pitää ensin oppia jotain tietoa, muistaa jotain tietoa.
Sitten me tarvitaan taitoa, eli kuinka me sitä tietoa sitten sovelletaan, kun me tehdään jotain konkreettista tai jotain tekemistä, mitä ikinä se sisältö sitten saattaa ollakaan. Ja sitten se on tämmöinen niin kuin asennekysymys myöskin, eli meidän pitää oppia jotain asenteita. Eli näitä kaikkia asioita osaaminen oikeastaan on, kun sitä lähdetään palastelemaan. Eli tänään puhutaan paljon siitä palastelusta, että kun meillä on niitä tavoitteita ja niitä palastellaan ja mietitään, että yritetään kaivella sieltä, että mitä se oikeasti tarkoittaa, että jos tämä on se tavoite, niin mitä se sitten oikeasti on se osaaminen, mikä siihen liittyy. Niin tämä on hyvä pitää mielessä, että se voi olla tietoa, taitoa ja asennetta. Jos nyt jäit miettimään, että mikä näiden kahden idean ja ajatuksen niin kuin yhteys on, niin se liittyy lähinnä siihen, että jotta me pystytään näitä suorituksia myöntämään, niin meillä pitää olla se kurssi kuvailtuna osaamisperusteisesti. Ja tämä juontaa juurensa sieltä ammatillisesta koulutuksesta, jossa tämä otettiin käyttöön ensimmäisenä. Ja senpä takia se systeemi, se koskitietovaranta, jonneka me niitä suorituksia viedään, niin on rakennettu tämän osaamisperusteisuuden näkökulmasta. Ja jotta me voidaan viedä tähän samaan systeemiin niitä meidän suorituksia, niin meidän pitää myös kirjata ne ylös samalla mallilla ja formaatilla ja niin kuin yhteisellä kielellä niin sanotusti. Ja senpä takia, jotta ne osaamiset saadaan sinne systeemiin, sinne oma opintopolkuun, niin meidän pitää se tehdä. Toisaalta sitten näkisin myös, että meille on paljon hyötyä osaamisperusteisuudesta noin yleensä muutenkin. Eli kyllä se on niin kuin hyvä asia, se saa meidät miettimään vähän syvällisemmin ehkä sitä, että mitä siellä tunneilla ja kursseilla oikein tapahtuu. Eli siinä mielessä mä näen, että tämä näkökulma on hyvä sekä siitä suorituksellisesta, virallisesta osaamisen näkyväksi tekemisen näkökulmasta sekä myöskin ihan sitten pedagogisesta näkökulmasta myös. Katsotaan seuraavaksi, että mitä osaamisperusteinen kurssi sitten oikeasti käytännössä tarkoittaa. Ensimmäisenä, kun lähdet suunnittelemaan osaamisperusteista kurssia, niin sille pitää miettiä osaamistavoitteet. Seuraavaksi sille tarvitaan arviointikriteerit, ja nämähän johdetaan noista osaamistavoitteista. Tämän lisäksi pitää miettiä mitoitusta, eli kuinka pitkä se kurssi on ja kuinka paljon opintopisteitä siltä saa. Ja viimeiseksi mietitään arviointia ja tehdään jonkunlainen arviointisuunnitelma. Eli minkälaisia menetelmiä arvioinnissa käytetään ja milloin arviointia tehdään ja kuinka saadaan kaikki arviointikriteerit ja niihin liittyvä osaaminen arvioitua. Katsotaan näitä kaikkia yksi kerrallaan. Eli aloitetaan niistä osaamistavoitteista. Ja siinä on tärkeää miettiä, että jos tämä olisi meidän sen koko kurssin sisältö, niin kaikkea tätä ei tarvitse arvioida. Eli sieltä poimitaan vaan se ydinsisältö, ydinosaaminen, jota arvioidaan. Jos arvioidaan ihan kaikki kurssin sisältö, niin sittenhän se koko kurssi olisi pelkkää arviointia. Eli nyt mietitään se ydinosaaminen siellä, mikä on ihan kaikkein tärkeintä sillä kurssilla. Ja sitten toisaalta mietitään sitä myös sen tarvittavan minimiosaamisen näkökulmasta, että mikä on se vähimmäisvaatimus, mitä pitää osata, jotta kurssin voi hyväksytysti suorittaa. Eli siitä näkökulmasta valitaan ne kaikkein tärkeimmät osaamiset, jotka liittyy siihen kurssiin. Kuinka näitä osaamistavoitteita sitten kirjoitetaan? Yleensä nämä sisältävät yhden tavoitteen per lause. Tämä tekee niistä selkeitä, helposti ymmärrettäviä sekä opettajalle että myös sille asiakkaalle tai opiskelijalle. Niiden tulee olla realistisia että saavutettavia. Tämä tarkoittaa, että sen kurssin aikana, ottaen huomioon sen pituuden, tuntimäärän, on mahdollista sellaisen ihmisen, joka aloittaa ihan alusta tai riippuen siitä, mitkä ne pääsyvaatimukset niin sanotusti oli sille kurssille, niin pystyy ne tavoitteet saavuttamaan. Et jos kurssi on ihan alkeiskurssi, niin semmoinen ihminen, joka on ihan aidosti alkeistasolla, niin pystyy sen kurssin aikana tavoitteet saavuttamaan. Jos taas on jatkokurssi, niin sitten oletuksena on, että on jotain pohjaosaamista, ja se sitten pystyy kurssin aikana tavoitteet saavuttamaan. Yleensä ne sisältävät yhden verbin per lause. Edelleenkin tämä tekee niistä helposti ymmärrettäviä. Sillä verbillä me hyvin tarkasti määritellään, että minkä tasoista se osaaminen on. Yritetään välttää sellaisia verbejä, jotka eivät kuvaa
osaamista oikeasti. Eli verbit kuten hallitsee, niin se on aika hankala esimerkiksi, koska se ei kauhean tarkasti kerro meille, että mitä se oikeasti se osaaminen on siellä taustalla. Samoin käsittää tai perehtyä. Se ei oikeastaan kerro meille osaamisesta yhtään mitään. Toisaalta sitten taas tutustuttaa tai esitellä tai johdattaa, niin enempikin kertoo siitä, että mitä se opettaja siellä tekee. Eli tässä kannattaa olla tarkkana, että oikeasti käyttää sellaisia verbejä, jotka kuvaa osaamista, eikä sitä tekemistä, sitä prosessia, mikä ehkä tapahtuu ennen sitä osaamista. Koska toki asioita pitää harjoitella ennen kuin voi sanoa, että ne osaa. Tai suurimpaa osaa, ja suurin osa ihmisistä joutuu harjoittelemaan ennen kuin ne voi sanoa osaavansa jonkun jutun. Tässä ei tarvitse käyttää kauheasti mielikuvitusta. Osaamistavoitteen voi aina aloittaa juurikin näin. Eli kurssin tai koulutuksen käytyään tai suoritettuaan opiskelija osaa. Ja siellä on aina tuo osaa-verbi. Ja sitten sen jälkeen tulee sitten se osaamista kuvaava verbi. Eli mikä se on se varsinainen osaamisen siellä. Osaa toteuttaa, osaa soveltaa, osaa tuottaa, osaa analysoida. Mitä ikinä se sitten mahtaa ollakaan. Katsotaan muutamaa esimerkkiä. Mitä olette mieltä näistä? Ovatko hyviä vai huonoja? Tässä on ensimmäinen. Mieti hetki. No toivottavasti olet sitä mieltä, että tämä on aika huono, koska se on aika huono. Tämähän on ihan hirveän laaja. Ja mitä puhua suomea tai puhua mitään kieltä nyt sitten oikeasti tarkoittaa, milloin voidaan sanoa, että joku on tämän tavoitteen saavuttanut. Tämä on liian epämääräinen ja ihan liian laaja. Meillä ei varmaan ole yhtään sellaista kurssia, jossa voisi ajatella, että tämmöisen tavoitteen pystyisi siellä saavuttamaan. Entäs tämä? Tietää 200 suomenkielistä sanaa. No toivottavasti olet myös tässä sitä mieltä, että ei ole kauhean hyvä. Ensinnäkin tässä on ongelmana tuo sana tietää. Eli tarkoittaako se, että osaa käyttää, osaa tuottaa aktiivisesti? Tarkoittaako se, että ymmärtää, kun näkee kirjoitettuna? Vai tarkoittaako se, että ymmärtää, kun kuulee puhuttuna? Joo. Ja sitten 200 sanaa. Miksi 200? Millä tavalla nämä ensinnäkin arvioidaan? Että pyydät sä kirjoittamaan opiskelijoita 200 sanaa listana ylös. Onko se osaaminen? Ja mihinkä ne sanat liittyy. Eli siellä voi olla sanoja kuten ja tai ei ja mutta esimerkiksi. Ja eikö niitä sanoja oikeasti tarvitse osata soveltaa minkäännäköisessä lauseessa tai käyttää sillä tavalla jotenkin niin kuin, funktionaalisesti. Niin, tässä on aika monta semmoista ongelmallista asiaa tässä. Eli ei kovinkaan hyvä. Mitäs mieltä olette tästä? No, tässä on selkeästi vähän parempi, eikö vaan? Ensinnäkin siinä sanotaan, että sen osan jälkeen tulee tämä verbi kirjoittaa. Kirjoittaa on selkeästi rajatumpi. Eli puhutaan vaan tekstin tuottamisesta. Ja kerrotaan, että minkälaisen viestin, lyhyen viestin ja ystävälle. Ja sitten myöskin mistä aiheesta. Eli tässä tulee myös sanastollisia tavoitteita luultavasti täytettyä, koska puhutaan nyt jostain tämmöistä lomasanastosta varmastikin. Mutta tässä on selkeästi rajattu se, että mitä pitää tuottaa, mitä pitää osata tehdä. Ja tämä on helpompi opiskelijan ymmärtää, kun hän miettii, arvioi omaa osaamistaan. Ja sitten myöskin opettajana heti tulee varmaan kaikille mieleen se, että millä tavalla tämä voisi arvioida. Niin se on luultavastikin joku kirjoitustehtävä, joka tehdään sitten tunnilla. Hyvä. Katsotaan vielä yhtä vähän tarkemmin. Eli jos meillä on sitten tämmöinen osaamistavoite, niin sitten me lähdetään, kun meillä on tämä osaamistavoite, niin meidän pitää lähteä miettimään niitä arviointikriteereitä. Ja se arviointikriteerin ajatus on se, että me palastellaan tämä tavoite sellaisiksi pienemmiksi palasiksi, jotta me saadaan konkreettisia juttuja, joita me voidaan sitten arvioida, tai mitä osaamista me voidaan arvioida. Eli jos me ajatellaan tätä ruokaostosten tekoa, niin minkälaista kieltä tämä oikeasti pitää sisällänsä? Koska tämähän ei vielä kerro meille mitään. Tämä on tämmöinen funktionaalinen tehtävä tai osaaminen, mutta että mitä se sitten tarkoittaa, jos ajatellaan sitä
opiskelijaa, joka meille tätä osaamista haluaa osoittaa, niin mitä me sitten siellä oikeasti kuunnellaan ja arvioidaan. Tässä ei ole yhtä oikeaa vastausta. Hyvin monenlaisia vastauksia, hyviä vastauksia voi olla, ja sehän riippuu siitä, että mitä siellä kurssilla ollaan oikeastaan niin kuin harjoiteltu ja minkä tasoinen se kurssi on ollut. Eli ruokaostoksia, niitähän voidaan harjoitella varmaankin monella eri tasokurssilla, ja sitten se riippuu ihan täysin siitä, että mihinkä nyt te olette sillä kurssilla fokusoineet ja minkälaisia sisältöjä siellä on ollut. Esimerkiksi se voisi olla käyttää yleisimpiä kohteliaisuusfraaseja itsenäisesti. Se voisi olla tuottaa suullisesti ruokasanastoa ja sitten kuullun ymmärtäminen, ymmärtää numerot kohtalaisen hitaasti puhuttuna. Tässä huomaatte, että näissä arviointikriteereissä sitten pystytään rajaamaan sitä osaamisen tasoa erinäisillä adjektiiveilla ja adverbeillä. Niin sillä tavalla pystytään sitten niin kuin sen tasoa vielä niin kuin selkeämmin määrittelemään. Että tässä esimerkiksi tuo, että käyttää ymmärrettävästi, niin se tarkoittaa, että nyt ei ole ihan kauhean korkeatason kurssi kyseessä ihan selkeästikään, koska ei mitään niin kuin täydellistä suullista tuotantoa missään nimessä odoteta, vaan että ihan vaan se, että se kuulija ymmärtää, mistä puhutaan. Toisaalta myös sitten tuo kuulun ymmärtäminen kohtalaisen hitaasti puhuttuna. Eli se tarkoittaa, se jotenkin saa meidät ehkä miettimään myös, että on kohtalaisen alhaisen tason kurssi kyseessä. Mutta näin sä pystyt miettimään ja niin kuin, tarkentamaan sitä tasoa, sen kurssin tasoa. Samoin toki tuolla verbillä käyttää, tuottaa, ymmärtää. Ja sitten se, että mitenkä sen yhdistää tuohon tekemiseen. Niin tällä tavalla pystyt sitten vielä rajaamaan sitä. Ja mitä tarkemmin sä osaat kirjoittaa nämä arviointikriteerit, niin sitä helpompaa se sun arviointisi on. Eli nyt kun sä lähdet miettimään, jos sä sit kuvittelet, että no mitenkäs tämä nyt sitten siellä luokkatilanteessa oikeasti tapahtuu se niin kuin osaamisen osoittaminen ja sen jälkeen se arviointi, niin varmaan se helpottaa ihan hirveän paljon, kun sulla on mitä tarkemmin nämä arviointikriteerit on kirjattuna. Ja sitä varmemmin sä saat hyvän arvioinnin tehtyä. Katsotaan seuraavana sitten mitoitusta. Eli mitoituksessahan on kyse niistä opintopisteistä. Ja yleisesti Suomessa ajatellaan sillä tavalla, että yksi opintopiste on 27 tuntia. Ja tämä on ihan sama esimerkiksi yliopistossa. Ja tämä 27 tuntia pitää sisällään sen kontaktiopetuksen, joka voi siis olla lähiopetusta tai etäopetusta. Ja sitten sen itsenäisen työskentelyn, eli ne kotitehtävien tekemiset ynnä muut sitten kotona, mitä se opiskelija tekee. Ja siitä tulee se yksi opintopiste. Ja tässä sitten, tähän on aina niin kuin arvio, eli mehän ei voida tietää. Esimerkiksi erityisesti tietenkin ottaa itsenäistä opiskelua. Kontaktiopetus on helppo, koska me tiedetään kuinka monta tuntia sillä kurssilla on. Mutta sitten tämä itsenäinen opiskelu, niin se on aina sellainen arvio, että kun me tiedetään, että jotkut opiskelijat tekee yhden tehtävän 10 minuutissa ja toisilla siinä menee tunti. Eli meidän opiskelijat on hyvin erilaisia. Eli se, mitä sä pystyt tekemään, on, että niin kuin arvioimaan. Ja sitten seuraavalla kerralla, tai kyselet kurssin aikana, että miltä tuntuu, kuinka kauan aikaa on mennyt, mitä olette mieltä, niin sitten sen perusteella sitten mahdollisesti muokata, jos sen kurssin toteutat uudestaan, niin sitä opintopistemäärää. Ja tässähän meillä on myös erilaista tekemistä, että jos istuu jollain luennolla, niin se voidaan sanoa, että se on kognitiivisesti vähemmän kuormittavaa kuin se, että sä teet jotain paritehtäviä koko tunnin ajan. Niin sellaisetkin asiat vaikuttaa siihen, että kuinka niin kuin kognitiivisesti kuormittavaa se voi olla. Katsotaan seuraavaksi yhtä esimerkkiä mitoituslaskurista. Tämä on se Omnian mitoituslaskuri, joka on kehitetty erityisesti meille kansalaisopistoväelle ja meidän sellaiset toimintatavat ja työskentelymuodot huomioida. Muitakin on siis olemassa, ei ole pakko missään nimessä käyttää tätä. Tämä on vain yksi esimerkki, miten voit laskea opintopisteitä omalle kurssillesi. Eli kuten huomaatin tässä vasemmalla kädellä näet 4 erilaista työmuotoa, jotka on sitten painotettu vähän eri tavalla.
riippuen siitä, että millä tavalla ja kuinka kuormittavaa se osallistuminen on opiskelijan näkökulmasta. Ensimmäisenä meillä on siinä tämmöinen kuormittava osallistuminen kontaktiopetukseen. Eli se voisi olla tämmöistä niin kuin aktiivista pari- ja ryhmätyötä tai erilaista toiminnallista tehtävää, joka sitten kuormittaa aika paljon sitä osallistujaa. Niin siinä huomaat, että kerroin on 1,5. Seuraavana meillä on vähemmän kuormittava toiminta, eli erityisesti tämmöinen joku luento-osaaminen tai semmoinen niin kuin jollain tavalla kognitiivisesti kevyempi tekeminen siellä tunnilla. Seuraavat 2 onkin sitten sitä itsenäistä opiskelua, mitä tapahtuu niiden kontaktituntien ulkopuolella. Siinäkin on jaeteltu 2 osaan, eli ensin on se, joka vaatii enempi kognitiivista tekemistä, ja sitten se toinen, joka kuormittaa vähemmän. Se ensimmäinen, se enempi kuormittavampi toiminta, se on sellaista, joka vaatii jonkunlaista luovaa tekemistä tai analysointia tai arviointia. Eli opiskelija joutuu itse miettimään, että mitä hän tuottaa tai tekee tai mikä se nyt onkaan se, niin kuin se sisältö sillä kurssilla. Ja tuossa toisessa sitten esimerkiksi juuri oppikirjan tehtävät on hyvä esimerkki, että sä vaikka käännät lauseita tai muutat tai verbimuotoja lauseeseen tai jotain muuta vastaavaa. Niin se on sillä tavalla mallin mukaan tekemistä. Eli toki siinäkin joutuu käyttämään osaamistaan, mutta siinä ei sillä tavalla tarvitse luovasti tai soveltavasti sitä välttämättä käyttää. No ajatellaanpas, että meillä on sellainen kurssi, jolla on 30 tuntia kontaktiopetusta. Tässä me voitaisiin opettajana arvioida, että okei, no meillä on siellä kyllä aika paljon kaikennäköistä parityötä, niin mä sanoisin, että 20 tuntia on sellaista toimintaa. 10 tuntia on sitten vähän vähemmän kuormittavaa. Niin laitetaan siihen 10. Ja tämähän nyt on täysin arvio. Sä et näin tarkkaan pysty omaa kurssia suunnittelemaan ihan täysin, varsinkin jos on yhtään pitempi kurssi, mutta noin niin kuin suurin piirtein. Tiedät, millä tavalla opetat ja minkälainen tyyli sinulla on ja näin, niin se on semmoinen varmasti ihan hyvin osaat tehdä arvion siitä, että mitä se pitää sisällään. Sitten katsotaan näitä kotitehtäviä, itsenäistä toimintaa. Jos ajatellaan, että sulla on vaikka 5 viikon kurssi, ja sä oot päättänyt, että okei, viikossa sä haluat tekee suurin piirtein 2 tuntia kotitehtäviä. Ja tässäkin tää on sun arvio. Mutta joku numero tähän pitää laittaa, niin sitten heität jonkun semmoisen. Ajatellaan, että mä haluan, että vaikka tunti siitä 2 tunnista on tämmöistä enempi kognitiivista kuormitusta aiheuttavaa. Eli jos ajatellaan, että mulla on 5 viikkoa ja ne tekee 5 viikossa joka viikko tunnin, niin se on 5 tuntia. Ja sitten se toinen puolikas onkin sitten tämmöistä vähän kevyempää toimintaa. Niin sitten me päästään tämmöiseen lopputulemaan. Huomaat, että näissä 2 on tämä kerroin 1,5 ja muissa on 1. Ja sitten täällä taulukon yläpäässä me nähdään, että mikä se on se kokonaissumma, opiskelutuntien kokonaismäärä sekä sitten mitä se tarkoittaa opintopisteinä. Eli tässähän nyt käytetään tätä 27 tunnin mittaria niin sanotusti, eli 1 opintopiste on 27 tuntia. No, nyt me saatiin 1,9. Tämä on ihan hyvä luku. Teknisesti me voidaan päättää, että tästä kurssista saa 1,9 opintopistettä, jos sen hyväksytysti suorittaa. Toisaalta se on vähän hassun näköinen, 1,9. Että vaikka se teknisesti onnistuu sen käyttäminen 1,9 sinne perusteisiin ei ole mikään ongelma, mutta ehkä sillä lailla suosittelisin, olen huomannut, että paljon käytetään niitä puolikkaita tai kokonaisia opintopistemääriä. Mutta se on ihan sitten omassa harkinnassa. Mä itse koen, että tuo 1,9 on vähän outo. Että mä lähtisin ehkä sitten vähän niin kuin miettimään, että okei, mä haluankin, että ne tekee vähän enemmän kotitehtäviä. Mä annan niille vähän lisää vaikka jotain tällaisia kirjasta jotain tehtäviä tai lisätehtäviä monisteita. Niin noin paljon. No nyt meni jo vähän liikaa. Kokeillaan uudestaan. Sanotaan, että niillä oli se 5 viikkoa. No ehkä mä osataan sitten täältä vähän sen pois. Tai ehkä ne kaikki ne tehtävät on tällaisia helppoja. No sekään ei riitä. Jos niillä on vaikka
ton verran tuolta, vieläkin ei onnistu. Eli tässä joutuu ehkä vähän pelaamaan sitä, katsomaan, että mitenkä pääsee tuohon kakkoseen, jos päättää, että siihen haluaa mennä. Toki voi mennä myös alaspäin, että ei tarvitse mennä ylöspäin. Ja sitten se, mitä tähän laittaa, niin pitää sitten toki huomioida sen kurssin toteutuksessa, että jos mä oon tähän laittanut, mä oon laskenut ne pisteet sillä, että niillä on 10 tuntia, 2 tuntia viikossa tämmöistä työskentelyä, niin mun pitää antaa niille tarpeeksi tehtäviä, että sitä myöskin on. Huomioiden ne yksilölliset erot tietysti. Mutta että sitten pitää tosissaan pitää kirjaa siitä, että suurin piirtein tämä määrä on. Ja tässä kannattaa aina jutella opiskelijoiden kanssa myöskin ja kysellä, että kuinka kauan kesti ja että varsinkin jos yhtään uutta materiaalia käyttää, että saa sellaisen hyvän käsityksen siitä, että mikä se tarvittava aika siihen on, mitä vaaditaan. Siirrytään seuraavaksi jutteleen arvioinnista. Nyt kun meillä on ne arviointikriteerit tehtynä, niin meidän pitää sitten lähteä miettimään, että kuinka me arvioidaan se osaaminen liittyen kaikkiin näihin arviointikriteereihin. Eli jokainen arviointikriteeri ja siihen sisältyvä osaaminen pitää jollain tavalla arvioida. Ja arviointi koostuu 2 osasta. Ensimmäisenä on se osaamisen osoittaminen, eli se opiskelija tekee jotain sitä osaamista käyttäen ja sitten sinä opettajana arvioit. Eli nämä 2 prosessia. Ja sitä opiskelijan osaamista aina verrataan niihin kriteereihin, ei kaikkeen asiaan liittyvään osaamiseen ja tietoon, eikä myöskään muihin opiskelijoihin sillä kurssilla, vaan ainoastaan niihin arviointikriteereihin, ei mihinkään muuhun. Ja se on hirveän tärkeää muistaa. Ja voi olla, että tarvitset jokaista arviointikriteeriä kohtaan oman menetelmän, tai voi olla, että yhdellä arviointimenetelmällä pystyt arvioimaan kaikkien kriteerien osaamisen. Eli se vaihtelee ihan hirveän paljon niistä kriteereistä ja minkälainen se kurssi on ja mitenkä päätät arvioinnin järjestää. Katsotaan seuraavaksi muutama juttu liittyen meidän lakiin. Eli mitä meidän laki sanoo arvioinnista. Ensinnäkin se sanoo, että meidän kursseilla arviointi voidaan arvioida joko hyväksytty, hylätty tai asteikkoarvioinnilla, eli esimerkiksi numeroarvioinnilla. Pääsääntöisesti meidän oppilaitoksissa on käytetty tuota hyväksytty, hylätty arviointia, mutta toki tuo asteikkokin on hyvin mahdollista. Toiseksi, kuten äsken sanoin, niin sitä osaamista verrataan opetussuunnitelman perusteissa määrättyyn osaamiseen. Ja nämä ovat ne kurssin arviointikriteerit, mitkä sinä itse kirjoitat, ja sitten jotka laitetaan sinne e-perusteisiin sinne oppilaitoksesi opetussuunnitelmaan. Kolmanneksi, jos nyt sitten kun opiskelija on arvioinnin saanut, niin hän on siihen tyytymätön, jos hän on saanut esimerkiksi sen hylätyn arvosanan, niin hän voi sitten pyytää rehtorilta arvioinnin uusimista 2 kuukauden kuluessa tiedon saamisesta. Kannattaa aina opiskelijoille ilmoittaa kurssin lopussa heidän arvosanansa, käydä arviointikeskustelu, erityisesti jos ovat saaneet sen hylätyn arvosanan. Et sit siinä käy selkeästi esille ja opettajana sä perustelet, että minkä takia hän on saanut hylätyn arvosanan. Ja jos opiskelija ei satu olemaan paikalla silloin viimeisellä kerralla, niin sitten jollain tavalla, joko sähköpostilla tai puhelinsoitolla tai mikä nyt on se järkevin tapa se asia hoitaa siinä tilanteessa, niin olet yhteydessä ja kerrot opiskelijalle, mikä arvosana on. Että ei tulisi näitä tällaisia pyyntöjä arvioinnin uusimisesta. Jos hän sitten ei ole tyytyväinen tähän uuteen arviointiin rehtorin näkökulmasta, niin hän voi sitten ottaa aviin, ja tämä on sitten ihan semmoinen hallintolaki-asia, että poistutaan tuolta vapaan sivistystyön piiristä siinä kohdassa. Ja sitten aviin päätökseen ei saa enää hakea muutosta. No kuinka se osaaminen sitten voitaisiin osoittaa? Tähänkin on hirveän monenlaisia tapoja, ei ole yhtä oikeaa ainoaa tapaa. Se riippuu ihan täysin siitä, että mitä ne tavoitteet on, mitä ne kriteerit on ja millä lailla se kurssi on toteutettu ja mitä se opettaja haluaa tehdä. Mutta tietenkin joitain perusperiaatteita on olemassa ja katsotaan niitä seuraavana. Se ensimmäinen päätös on se ehkä, että lähdetäänkö sellaisesta kurssilähtöisestä mallista. Siinä, ja tämä on ehkä se
meillä semmoinen yleisempi tapa, eli että suunnitellaan etukäteen se, että miten siellä kurssilla arviointi tehdään. Eli tehdäänkö tällainen kurssilähtöisesti, eli kaikki suunnitellaan etukäteen. Opettaja tekee sen suunnitelman, että milloin arvioidaan, mitä arvioidaan ja miten arvioidaan. Ja tämä on ehkä meillä se yleisempi tapa ihan meidän sellaisilla normikursseilla. Toisaalta voidaan myös lähteä tämmöistä opiskelijalähtöisestä ajattelutavasta. Eli opettaja opiskelijan kanssa yhdessä miettii, kuinka se opiskelija osoittaa sen osaamisensa. Ja tässähän voi kaikilla olla oma tapansa osoittaa se osaaminen, eli ei ole sellaista yhtä ainoaa tapaa, että se riippuu ehkä opiskelijan mielenkiinnosta tai preferensseistä myöskin. Tämä vaatii ehkä vähän enempi työtä opettajankin näkökulmasta, koska sit sun pitää suurin piirtein pysyä kartalla, mutta sitten toisaalta tämä kannustaa sellaiseen yksilölliseen toimintaan ja itsearviointiin myöskin ja semmoiseen niin kuin proaktiiviseen asenteeseen sen opiskelijan näkökulmasta. Et siinä mielessä siinä on kyllä paljon hyvääkin. Mutta niin kuin sanoin, niin ei ole oikea ja väärää, vaan erilaisia tapoja tehdä juttuja. Sitten ne arvioinnin yleisperiaatteet. Eli mitä on hyvä pitää mielessä, kun lähdet miettimään niitä arvioinnin menetelmiä. No ensinnäkin, kuten ollaan jo mainittu, niin se pitää aina olla tavoitteisiin ja kriteereihin perustava. Eli ei niin kuin kaikkeen siihen asiaan liittyvään osaamiseen, vaan siihen juttuihin, mitä sä oot itse kirjannut ylös siitä kurssista. Sen pitäisi olla motivoivaa, oppimista tukevaa, eli kannustaa opiskelijaa kehittämään vielä enemmän sitä osaamistaan. Läpinäkyvät on selvää, että milloin arvioidaan ja mitä arvioidaan, eli opiskelijalle pitäisi kertoa. Tavoitteet pitää tehdä selväksi ja kriteerit selväksi kurssin alussa, että he tietävät, mistä on kysymys. Ja sitten siinä matkan varrella on ihan hyvä tapa kertoa, että milloinka joku asia on arvioitava asia, tai jos on ihan jatkuva arviointi käynnissä, niin toki sitten se on vähän erilainen, mutta erilaiset arviointitehtävät niin on hyvä tehdä läpinäkyvästi. Sama kaikille tietysti, eli samat tavoitteet, samat kriteerit ja samalla tavalla arviointi. Toki jos on sellainen opiskelijalähtöinen, niin sittenhän se menetelmä voi olla eri, tai osaamisen osoittaminen voi olla eri, mutta yhdenvertaisesti joka tapauksessa. Suunnitelmallista, johdonmukaista. Että siellä on suunnitelma taustalla, ettei sitten viimeisenä iltana ennen kurssin loppua tai että voi vitsi, en olekaan tehnyt yhtään, että nyt äkkiä joku testi niin kuin työn alle huomiselle. Eli se on ihan hyvä miettiä etukäteen, että kuinka tehdään ja sitten pitäytyä siinä suunnitelmassa. Ja viimeisenä sitten monipuolisuus. Meillä on erilaisia opiskelijoita, jotka jotkut hermostuu hirveän herkästi tai stressaantuvat siitä, jos on joku tämmöinen testimäinen juttu, huonoja muistoja ehkä kouluajoilta, niin kannattaa miettiä, että minkälaisia erilaisia tapoja se voisi tehdä. Että se ei ole aina se niin kuin kirjallinen tai riippuen toki niin kuin tavoitteista, mutta että se voidaan tehdä kuitenkin hyvin eri tavoilla. Niin se kannattaa myös pitää mielessä. Sitten vielä 3 semmoista vähän spesifimpää juttua liittyen siihen arvioinnin tulokseen. Ensimmäinen on tämmöinen validiteetti. Ja mitä tämä nyt sitten tarkoittaa? No se tarkoittaa, että meidän pitää mielessä, että se arviointitapa, joka me ollaan valittu, niin se oikeasti arvioi sitä, mitä sen on tarkoitus arvioida. Esimerkki. Huono esimerkki itse asiassa. Eli jos meillä on tämmöinen osaamistavoite, että osaa suullisesti kertoa perheestään perusasioita, jos me valitaan arviointitavaksi tämmöinen lyhyt kirjoitelma, jossa hän kertoo perusasioita perheestään, niin tämähän arvioi ihan jotain muuta. Tämä arvioi kirjoittamisen taitoa, kirjallisesti tuottamisen taitoa, eikä suullista tuottamista. Eli ihan jotain muuta. Tämä nyt on tosi huono esimerkki, ihan selkeä huono esimerkki. Mutta tämä kannattaa miettiä tarkkaan, että se matchaa sen tavoitteen ja kriteerin kanssa. Seuraava. Jos niin paljon kuin on mahdollista, niin se tulos pitäisi olla semmoinen toistettava, eikä se riipu mistään muusta kuin vaan siitä osaamisesta. Tätä ei ihan 100% pysty ikinä tekemään, tai en ainakaan
keksi sellaista tilannetta, jossa sitä ihan 100% pystyt tekemään, koska me ollaan kaikki ihmisiä. Jos sulla on testi aamulla tai joku arvioitava asia aamulla ja sä oot iltaihminen ja sä oot aamulla hirveän huonolla tuulella, niin sitten se voi olla, että se arvioinnin tulos riippuu siitä myöskin. Eikä me voida sitä niin kuin jokaisen opiskelijan kohdalla millään tavalla ottaa huomioon. Mutta mahdollisimman vähän tulisi sen tuloksen riippua näistä ulkopuolisista tai muista tekijöistä. Katsotaan toista esimerkkiä. Jälleen huono. Sama tavoite kuin äsken. Ja sitten jos se menetelmä olisi tällainen, että opiskelija tekee nauhoitteen, jossa kertoo perheestään, mutta sitten arviointi onkin sellainen, että se arvioija ei kuuntele niitä arviointikriteereitä silmällä pitäen. Viimeisenä katsotaan sitten käytännöllisyyttä. Meidän pitää kuitenkin käytännöllisesti miettiä opettajina, että mitä muita rajoitteita ja rajoituksia meillä on sen kurssin pidossa ja arvioinnissa. Eli ihan kaikkea ei pystytä toteuttamaan. Huono esimerkki tästä on tällainen. Jos kurssi jokainen opiskelija joka viikko palauttaa jonkun kirjoitelman. Eli me tiedetään, mitkä ne meidän rajoitteet vapaassa sivistystyössä on, ja tämmöinen arvioitava työmäärä, joka tästä jo tulisi, niin olisi aika huomattava. Ja silloin voisi sanoa, että tämä on aika huono tapa se tehdä, koska ei se mahdu niin kuin meidän työresurssiin millään tavalla. Eli en lähtisi tällaista miettimään. No millaisia arviointimenetelmiä sitten ihan käytännössä meillä voisi olla? Me voidaan miettiä sitä siitä näkökulmasta, että kuka sen arvioinnin tekee. Itsearviointi on hyvä tapa kurssilla, että sitä käytetään ja opetetaan ehkä myös opiskelijoille, kuinka sitä kannattaa tehdä. Me voidaan tehdä vertaisarviointia tai antaa vertaispalautetta. Se palaute on tässä ehkä nykyään vähän kivampi sana. Tai sitten meillä voi olla sitä opettajan tekemää arviointia. Ja näissä toki tuo viimeinen on vaan se ainoa arvioinnin menetelmä, jota me voidaan hyödyntää siinä, että saako joku opintosuorituksen tai ei. Eli siihen ei voi vaikuttaa itsearviointi eikä minkäännäköinen vertaispalaute tai arviointi. Eli vaan sinä opettajana päätät, että okei, tämä ihminen on saanut hyväksytyn tai sitten hylätyn. Mutta nuo 2 ensimmäistä ovat kuitenkin hyviä tapoja käyttää kurssilla. Sitten voidaan miettiä arviointia siitä näkökulmasta, että milloin se tapahtuu ja miksi se tapahtuu. Meillä voi olla testausta. Meillä voi olla tasotesti ennen kurssia, mille kurssille mennään. Meillä voi olla diagnostisia testejä, että osaako joku jonkun jutun jo. Eli katsotaan ennen kuin lähdetään opettamaan, niin tehdään joku semmoinen harjoitus, jossa sitten observoidaan ja katsotaan, että mitenkäs he selviävät ja pärjäävät ennen kuin lähdetään opettamaan mitään. Sitten meillä on formatiivinen testi, eli katsotaan, onko joku asia opittu. Ollaan käsitelty jotain tiettyä, ollaan harjoiteltu jotain tiettyjä juttuja ja katsotaan, että no mitenkäs tämä nyt sitten menikään, että tarvitaanko vielä lisää kertausta. Ja sitten viimeisenä meillä on summatiivisia testejä. Eli tämä on nyt erityisesti sellainen niin kuin kurssin lopputesti, jossa testataan kaikki se kurssin sisältö ja siihen liittyvä osaaminen. Tätä voi nyt verrata tämmöiseen niin kuin esimerkiksi meillä kielissä yleiseen kielitasotestiin, jossa testataan kaikki siihen kieleen liittyvä osaaminen. Se ei liity mihinkään tiettyyn kurssiin. Eli YKI esimerkiksi on tästä ehkä se selkein esimerkki. Eli siinä testataan kaikki sen ihmisen osaaminen, mutta summatiivisessa testissä vaan siihen kurssiin liittyvä osaaminen. Ja mitä sillä kurssilla on suoritettu ja tehty ja opiskeltu. Tätä voidaan sitten verrata jatkuvaan arviointiin. Eli testaukset on jonkunnäköisiä testejä, ne voi olla suullisia, ne voi olla kirjallisia, ne voi olla pitkiä, ne voi olla lyhyitä, hyvin erilaisia. Mutta sitten toisaalta meillä voi olla myös jatkuvaa arviointia. Ja tätä on ehkä meillä vapaassa sivistystyössä käytetty kaikkein eniten. Se ehkä sopii siihen meidän työskentelyyn kaikkein parhaiten, mutta toki muutakin voi käyttää. Ja käyttää, kuten sanottiin, monipuolisesti erilaisia tapoja tehdä sitä, niin se on aina hyvä juttu. Jatkuva arviointi tarkoittaa sitä, että ei ole minkäännäköisiä varsinaisia testejä, vaan sä opettajana observoit sitä luokkaa, niitä opiskelijoita ja seuraat, että kuinka ne pärjää, kuinka ne oppii, kuinka ne selviää erilaisista tehtävistä ja mitä ne siellä luokassa tekee. Tämä toki voi olla hankalaa, jos sulla on erittäin suuri ryhmä.
jossa on paljon arvioitavia. Tämä on jossain mielessä vähän haastavampaa etäkursseilla, että jos tekee pelkästään jatkuvaa arviointia eikä yhdistä sitä johonkin muuhun. Eli siinä mielessä kannattaa miettiä, että riippuen siitä, että minkälainen kurssi sulla on, niin voit käyttää toki pelkkää jatkuvaa arviointia, mutta siihen voi liittyä myös sitten erilaisia tehtäviä, jotka on niin kuin tämmöisiä testejä jollain tavalla, mutta ne voi olla esimerkiksi sillä, että ne on pitkin sitä kurssia, eikä sellaista niin kuin pitkää lopputestiä kurssin viimeisellä kerralla, vaan jotain sellaisia pienempiä juttuja, aina kun joku kokonaisuus on käyty läpi ja niin kuin opiskeltu ja harjoiteltu ynnä muuta, niin sitten voisi olla joku sellainen pieni niin kuin testi. Ei sitä tarvitse kutsua testiksi, mutta se voi käytännössä niin kuin opettajan näkökulmasta olla se arviointi, mutta se, että sitä ei tarvitse testiksi tai kokeeksi kutsua välttämättä. Katsotaan sitten seuraavaksi muutamia esimerkkejä siitä, että mitä ne opiskelijat voisi tehdä osoittaakseen sen osaamisensa. Voit pyytää opiskelijoita pitämään jonkunnäköisen esityksen, pari, yksilö. Se voidaan tehdä videona tai se voidaan tehdä ihan livenä. Se voi olla jonkunnäköinen posteri tai digijulkaisu. Se voi olla joku portfolio, että he keräävät harjoituksia ja tehtäviään jonkunnäköiseen portfolioon, jossa osoittavat sitä osaamistaan. Erilaiset oppimis- tai osaamispäiväkirjat voi olla kivoja. Arviointikeskustelu joko pareina tai yksilökeskustelu kurssin lopussa tai semmoinen ryhmäkeskustelu myöskin voi olla ihan kiva. Jonkunnäköisiä erilaisia projektijuttuja. Se voi olla jotain toimintaa, että ryhmä tekee yhdessä jotain. Eli hyvin erilaisia juttuja siihen voi käyttää ja se voi olla ihan sitä normaalia tekemistä sillä kurssilla. Että siellä tehdään niitä tehtäviä ja siellä harjoitellaan ja tehdään parikeskusteluja ja muita tällaisia. Niin kaikki tämä voi myöskin olla osa sitä arviointia. Erityisesti jos teet jatkuvaa arviointia, niin sitä voi hyödyntää ihan sitä kurssin normaalia tekemistä siihen. Palataan jälleen tähän tavoitteeseen, mikä meillä oli tuolla aikaisemmin. Ja mehän määriteltiin tälle ne arviointikriteerit jo. Ja me päätettiin, minä päätin, että ne olisi nämä esimerkiksi. Ja sitten voidaan miettiä, että mitä ne arviointimenetelmät tai osaamisen osoittamisen tavat voisi näille kursseille sitten olla. Tässäkään ei ole niinku oikeaa ja väärää vastausta, on paljon erilaisia vastauksia. Se voisi esimerkiksi olla joku roolipeli, jossa asiakkaat ovat vuorollaan asiakkaita ja kaupan myyjiä. Joku tämmöinen hyvinkin voisi olla. He voisivat se joko nauhoittaa tai he voisivat sen tehdä luokassa erikseen. Niin, joku tämmöinen niin kuin tulee ensimmäisenä mieleen, mutta edelleenkin ei ole sellaista oikeaa tai väärää vastausta tähän, että millä tavalla se toteutetaan. Viimeisenä jutellaankin sitten vähän arviointisuunnitelmasta. Eli nyt me ollaan katsottu osaamistavoitteiden kirjoittamista, me ollaan katsottu arviointikriteereiden kirjoittamista, me ollaan pohdittu mitoitusta, eli sitten me ollaan katsottu erilaisia arvioinnin menetelmiä ja osaamisen osoittamisen menetelmiä. Viimeisenä, jos ajatellaan ihan sitä kurssin suunnitteluprosessia, niin kannattaa lähteä kirjoittamaan jonkunnäköistä arviointisuunnitelmaa. Eli lähdet miettimään, että kuinka pitkä se sun kurssis on, mitä tapahtuu eri vaiheissa sen kurssin aikana, milloin se arviointi tapahtuu, millä tavalla ja minkälaisia menetelmiä sä käytät liitettynä kuhunkin arviointikriteeriin. Mä suosittelen ehkä näiden kirjaamista ihan yhdelle vaikka dokumentille, jossa sulla on listattuna kaikki tavoitteet ja niihin liittyvät kriteerit sekä myös sitten lyhyesti kirjattuna se arviointimenetelmä. Siinä on helppo pitää kirjaa siitä, että mitä on tullut jo tehtyä ja mitä on vielä tekemättä. Ja tämän voisi myös ihan hyvin, ehkä ilman niitä arviointimenetelmiä, no ehkä myös niitä arviointimenetelmien kanssa, riippuu vähän miten niitä kirjaat ylös, niin kannattaisi myös ehkä jakaa opiskelijoille tämä dokumentti tai joku versio siitä mahdollisesti. Mutta kurssin alussa joka tapauksessa jollain tavalla opiskelijoille pitää kertoa, mitkä ne tavoitteet on, mitkä ne kriteerit on ja kuinka sä opettajana aiot heidän osaamistaan arvioida ja mitkä on ne osoittamisen menetelmät. Eli se pitää sillä tavalla olla läpinäkyvää, niin kuin jo aikaisemmin juteltiin.
niin joku tämmöinen dokumentti, joka sitten myös mahdollistaa sen, että ne opiskelijat voi myös itse arvioida sitä omaa osaamistaan ja miettiä, että okei, onko mä jo täällä vai pitäisikö mun vielä vähän jatkaa tai kerrata jotain tiettyä juttua. Ja sellaisten niin kuin esimerkiksi yksilökeskustelujen, pienten arviointikeskustelujen siellä kurssin aikana, niin niiden tekeminen ja järjestäminen helpottuu ihan hirveästi, kun sulla on, tai opiskelijoilla on oma dokumentti, jossa ne myös pitää kirjaa siitä omasta osaamisesta ja kuinka he etenevät sen kurssin aikana. Eli se on helppo sitten ottaa auki ja katsoa yhdessä, että no nyt näyttää, että tämä on saavutettu tämä tavoite, mutta täällä on vielä tekemistä. Niin se sellaisen keskustelun käyminen helpottuu hirveästi, kun sillä opiskelijalla on myös niin kuin, mahdollisuus itse pitää sitä kirjaa, ja sun ei tarvitse opettajana olla vastuussa siitä. Opiskelija on kuitenkin aina itse vastuussa siitä omasta osaamisestaan ja sen kehittämisestä. Mutta se dokumentointi on sitten osa tätä koko prosessia, joka on sitten opettajan vastuulla, mutta niin kuin sanoin, niin sitä voi myös sitten delegoida sinne opiskelijan suuntaan, jotta hän myös sitten ottaa kopin siitä omasta kurssista ja on niin kuin kuitenkin vastuussa sen suorittamisesta. Kun sitten kurssi on tullut sinne loppusuoralle ja arvioinnit on tehty tai ehkä vielä joku tämmöinen loppuarviointi puuttuu, niin sitten pitää miettiä, että kuinka opiskelijoille kerrotaan heidän tuloksensa ja heidän arviointinsa, loppuarviointinsa. Ja tässä tosissaan kannattaa muistaa, että kaikki saavat sen tietonsa sitten kurssin lopussa viimeistään tai sitten ihan, että saavat sähköpostin tai jonkun viestin kurssin päätyttyä siitä, että mikä heidän tuloksensa on. Ne lopulliset tulokset pitää sitten oppilaitoksen pistää sinne koskitietovarantoon ja sitä kautta ne menevät sinne oma opintopolkuun. Eli sitten se, että kuinka teillä on omassa oppilaitoksessa päätetty, että kuinka tämä tieto kulkee eteenpäin, niin se pitää sitten selvittää siellä oman oppilaitoksen sisällä, että mikä se prosessi on. Ja toki muutenkin omassa oppilaitoksessa voi olla sellaisia tiettyjä prosesseja ja käytäntöjä, jotka kannattaa selvittää, kun lähtee tätä asiaa miettimään, että jos omasta kurssista tekisi opintopistekurssin. Eli ne kannattaa jutella oman suunnittelijaopettajan tai muun tämmöisen vastaavan henkilön kanssa läpi ja miettiä yhdessä. Ja samalla tavalla sitten, kun valitset sen kurssin, jonka haluat opintopistekurssiksi, niin kannattaa miettiä, että kuka siitä hyötyy. On järkevää tehdä sellaisia kursseja opintopistekursseiksi, jotka jollain tavalla ehkä hyödyttävät jotain tiettyä kohdeyleisöä, jotain tiettyä kohderyhmää. Eli toki opintopisteitä voi kerätä vaan sen takia, että se on semmoinen niin kuin oma juttu, oma prokkis, ja sua auttaa se, että sulla on arviointia opiskelijana, ja se motivoi sua, että sulla on tiettyjä tavoitteita, joihin sä pyrit. Niin se voi olla ihan hyvä syy tehdä opintopistekurssi ja saada se opintosuoritus, mutta sitten jotkut ehkä haluaa myöskin, miettivät tulevaisuutta, miettivät uusia työnantajia, miettivät opintoja, muita opintoja, niin siinä mielessä se saattaa hyvinkin olla näille ihmisille sellainen niin kuin hyödyllinen näkökulma, ja sen takia haluavat opintopistekurssille ja ne suoritukset siitä ottaa. Eli sillä kannattaa miettiä, että onko paikallisesti jotain tiettyä tarvetta esimerkiksi, onko omaan oppilaitokseen tullut jotain pyyntöjä, kyselyjä jonkun tietyn tyylisestä opintopistekurssista, oletko itse jutellut opiskelijoiden kanssa, että olisi kiinnostusta johonkin tietyn tyyliseen opintopistekurssiin. Niin tätä kannattaa vähän miettiä, että ihan kaikissa kursseissa se ei ole järkevää. Eli sillä kannattaa miettiä se kyllä, että mikä se on se ajatus siellä taustalla, että kenelle se kurssi on suunnattu. Ja sitten lähtee miettimään. Et toki niin kuin Suomen kursseissa voisi ajatella, että erityisesti niin kuin maahanmuuttaneet, tämä asiakasryhmä, niin heille kaikennäköiset merkinnät sinne oma opintopolkuun niin ovat hyväksi. Et osoittaa sillä tavalla sitä omaa aktiivisuutta, ja pystyy sitten osoittamaan jollekin tietylle taholle sen, että ovat osallistuneet ja ovat käyneet opiskelemassa suomen kieltä. Mutta sitä kannattaa tosissaan miettiä siellä omassa oppilaitoksessa ja pohtia, että mikä on järkevää.
Mutta sitten kun semmoinen arviointisuunnitelma on, niin sitten oletkin jo valmis lähtemään liikkeelle sen kurssin kanssa ja ää, katsomaan, että miten opiskelijat siitä innostuvat ja kiinnostuvat. Ja kannattaa tosissaan myydä se opintopistekurssiajatus opiskelijoille. Opettajalla on tässä hirveän paljon vaikutusmahdollisuuksia. Eli kuinka sinä opettajana esittelet sen asian innostuneesti, kerrot sen mahdollisista hyödyistä, niin kyllä se vaikuttaa siihen, että kuka siihen lähtee mukaan ja kuka ei. Eli siinä mielessä siihen kannattaa käyttää hetki aikaa sen asian esittelemiseen, kun kurssi alkaa, ja antaa heille aikaa miettiä ja kysellä asiasta. Ja niin kuin myöskin opettajana rehellisesti kertoo, että mitä se tarkoittaa, että jos he lähtevät tätä opintosuoritusta suorittamaan. Eli sillä tavalla opettajalla on tässä iso rooli, että kuinka opiskelijat siihen lähtee mukaan. Tämä on vielä kuitenkin meidän kentällä aikalaisen uusi juttu, ei nyt enää ihan kauhean uusi, mutta on varmasti kuitenkin paljon opiskelijoita, jotka ei siitä vielä tiedä. Niin kannattaa heille se kertoa, ja tosissaan oma opintopolku on joillekin ihan täysin uusi juttu. Se riippuu hyvin paljon niin kuin ikäluokasta, jos ihan suoraan sanotaan, ja maahanmuuttaneilla opiskelijoilla tietenkin vielä vähän eri juttu, jos ovat sieltä, niin että se kannattaa ensimmäisellä oppitunnilla näyttää. Ja he voivat omilla puhelimillaan vaikka sinne kirjautua ja käydä katsomassa. Ja se kannattaa ehdottomasti tehdä ja näyttää, kuinka sieltä voi jakaa esimerkiksi. Et sillä tavalla voi esitellä sitä asiaa, että he sitten ihan käytännössä ymmärtävät, mitä se tarkoittaa. Toivottavasti sulla oli tästä videosta jotain iloa ja hyötyä. Mukavia kurssin suunnittelu- ja opetushetkiä sinulle.